Tällä on jotakin kivaa. Onhan tällä. No mekin tulee seuraavan putkipelistä dominoimaan. No otappa siltä kuutakin saama. Toi pari smoke Ei, sama. alue tulee. Ajan tuohon. Ei mulla oo. Mulla on ihan täynnä. Älkää äkkiä juokse. Mulla on EMGiä tässä. Juoksepa sieltä taloja läpi, onko vaikka väärää? Juhku. No, Voi oikeesti mennä huomenna niin 4 kiipeilee. joo, pitää katsoa, että Ei näy. onko meikä homma vai Saattaa Hetero. ehkä olla. Mitä tuo meinaa? No, se puhuu. Näet sitä kuulua. Mitä vittua? Tulee auto tuolla. En vitu saa nää. Ei mahuta tähän hilliin. Ai näköjään. Pojat! Ai, no. Kyllä kuuluu sitten se on homo tai hetero ihan. No, on väliä. Se oli siinä. Oikeneeksi sitä kommentti. Miksi sä oot kommentti?